Moi kaikki katsojat ja kuuntelijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isak Rautio ja mä oon teidän juontaja tänään. Tämä jakso on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Paltan kanssa, joten kiitos Palta. Muistakaa tilata meidän kanava YouTubessa, muistakaa arvostella meidät Spotifyssa. Jos tämä jakso herättää teissä ajatuksia, niin muistakaa kommentoida. Mä mielellään juttelen teidän kanssa siellä kommenttikentässä. All right, mennään jaksoon. Tervetuloa meidän jakson vieraat Noomi Egerhorn Postilta ja Tuuli Kaskinen CLC:stä. Mä kyllä kuuntelijat kerron kohta, mikä CLC on, mutta tervetuloa vieraat Noomi ja Tuuli. Kiitos. Kiitos. Mukava olla täällä. Kiitos, että tulitte. Puhutaan tänään isoista aiheista. Isoista aiheista. Mutta ennen niitä, keitä te ootte ja mitä te teette? Ja mikä on CLC, Tuuli? Päästään siihen. Mutta vaikka Noomi voit aloittaa. Joo, eli mun nimi on Noomi Egerhorn ja olen Postilla töissä, vastaan heidän vastuullisuustyöstä. Eli mun tehtävänä on varmistaa, että meidän business on vastuullista ihmisten hyvinvoinnin ja planeetan hyvinvoinnin kannalta. Kaiken kaikkiaan mä oon ollut Postilla nyt 8 vuotta töissä ja vastuullisuuden parissa semmoinen reilu 13 vuotta. Eli se ehkä ihan lyhykäisyydessä tästä omasta toimenkuvasta. Yes. Ja mä oon siis Tuuli Kaskinen, Climate Leadership Coalition-nimisen verkoston toimitusjohtaja. Meidän jäseninä on valtaosa suomalaisista isoista yrityksistä, muun muassa Posti, myös Palta tänään mainittuja. Ja sen porukan tehtävänä on yhdessä miettiä, että millä tavalla ilmastonmuutoksen ratkaisuja, biodiversiteettikriisin ratkaisuja tehdään, miten niitä skaalataan ja ennen kaikkea, miten niistä tehdään hyvää bisnestä. Selvä. Kaikki tietää Postin. Posti on kova juttu, me tarvitaan Postia. Kaikilla on ehkä ihan selvä, mikä CLC siis on, joku yritysten kokoama, siis koalitio on siinä sanassa, Climate Leadership Coalition, eli jonkunnäköinen niin kuin kirjakerho. No kirjakerhokin voi olla ihan hyvä tai kirjapiiri se varmaan alun perin oli, koska CLC on lähtöisin muutaman suomalaisen toimitusjohtajan, yritysten hallitusten puheenjohtajan idiksestä, että hei, hetkinen, 9 vuotta sitten, kun näistä asioista puhuttiin ilmastonmuutoksesta, niin aika vähän puhuttiin yrityksistä. Tai yritykset puhuttiin oikeastaan siinä sävyssä, että hei, nyt teemme oikein hyvin. Ja tämä porukka koki, että nyt ei ole ehkä ymmärretty tätä siitä kannalta, että ilmastonmuutoksen ratkaisut kuitenkin oikeastaan tehdään yrityksissä ja ne skaalataan, eli tehdään kaikkien tarjolle yritysten toimesta. Ja sitten sitä lähdettiin miettimään, että miten tämä pitäisi nyt, mitä meidän pitäisi tehdä yhdessä näiden yritysten, jotta niitä ratkaisuja tulisi enemmän, jotta ilmastonmuutosta pystyttäisiin torjumaan nopeammin. Ja nykyisellään me tehdään paljon myös sitä, että minkälainen tämän niin kuin toimintaympäristön eli lainsäädännön pitäisi olla, että ne parhaat ratkaisut pääsisi mahdollisimman nopeasti markkinoille. Me rakennettaisiin enemmän tuulivoimaa, olisi parempaa tulevaisuuden vetytaloutta, tehtäisiin vihreää terästä, tehtäisiin ekologisempia palveluita. Niin sitä nämä yritykset tekee keskenään ja sitä meidän 6 hengen toimisto täällä Helsingissä tukee sitä työtä. Nois. Kiva. Tässä jaksossa varmaan yhdistyy aika moni iso teema, palvelualat, ilmastotoimet, ilmastonmuutos ylipäätään, kestävyys, vastuullisuus, kaikki nämä asiat ja näiden asioiden siis nykytila ja tulevaisuus. Me ollaan tehty monia jaksoja näistä aiheista, mutta tässä on tosi jännää, niin kuin monessakin muussa aiheessa nykyään, että nämä etenee todella nopeasti. Jotenkin kiteyttäisitte sen, että missä nykyään mennään liittyen palvelualojen kestävyyteen. Mahdoton kysymys vastata tuohon tyhjentävästi, mutta jonkunnäköisenä esipuheena. Mitä te sanoisitte? No toi on hyvä kysymys ja voin täältä niin kuin Postin näkökulmasta kyllä sanoa, että nyt mennään tosi nopeeta. Et Posti julkisti oman kunnianhimoisen ilmastotavoitteensa 2019 – ja silloin me oltiin meidän toimialalla ensimmäinen toimija, joka asetti tosi tiukan ja kunnianhimoisen nollapäästötavoitteen vuodelle 2030. Ja siitä meni ehkä 2-3 vuotta ja kaikilla alan toimijoilla, niin kuin meidän kilpailijoilla ja muilla logistiikkayhtiöillä on vastaava tavoite, ellei jopa tiukempi. Ja se niin kuin kertoo siitä, että ilmastonmuutoksen torjunta on noussut vahvasti yritysagendalle. Se on ihan tässä niin kuin logistiikka- ja jakelu- ja varastointibisneksen keskiössä ja niin kuin oikeastaan niin kuin myös asiakkailta tulee tällä hetkellä tosi kova paine sille, että he haluaa ostaa kestäviä logistiikan palveluita ja he tulee ihan niin kuin sopimuksiin asti tavoitteita puhtaista kuljetuksista ja puhtaista ratkaisuista siinä arvoketjubisneksessä.
että nyt mennään kovaa niin kuin siellä tavoitepuolella. Sitten toisaalta, jos ajatellaan sitä niin kuin työkalupakkia, että miten se on kehittynyt tässä vuosien varrella, niin myös siellä mennään kovaa. Et tietysti meillä niin kuin logistiikkabisneksessä, niin meidän hiilijalanjälki syntyy pääasiassa ajamisesta. Että posti ajaa valtavan määrän kilometrejä joka arkipäivä ja joka jakelupäivä, niin me ollaan laskettu, että me ajetaan noin 6 kertaa maapallon ympäri. Ja se, mikä on hyvä juttu tässä, on se, että tällä hetkellä myöskin on saatavilla puhdasta teknologiaa. Ja tavallaan niin kuin mekin ollaan nyt, ilmoitettiin viime vuonna, julkistettiin semmoinen puhtaan kaluston tiekartta, jossa me kerrottiin, että me tullaan 20-luvulla satsaamaan massiivisesti vähintään 100 miljoonaa euroa meidän kaluston uudistamiseen. Ja se, mitä me nähdään, on se, että autovalmistajat ja myös latausinfrastruktuuri kehittyy tällä hetkellä vauhdilla. Eli oikeasti siellä on saatavilla eri kokoluokissa puhtaita ratkaisuja, aina sähköpakettiautoista sitten niin kuin raskaammalla puolella vetykalustoon. Ja tämä on ollut tietysti niin kuin omasta näkökulmastani äärimmäisen hienoa. Ja jotenkin niin kuin tuntuu, että nyt on vauhti päällä ja se näkyy ja tuntuu niin kuin toimialalla. Katsoista mistä tahansa vinkkelistä, niin se on niin kuin siinä. Ja se on tosi hyvä asia, koska sitten taas jos me ajatellaan niin kuin eri toimialoja ja logistiikkaa, niin me tiedetään, että logistiikka on tällä hetkellä maailman 3. saastuttavin ala. Ja aina kun globaalisti talouskasvu kasvaa, niin myöskin niin kuin globaali kysyntä tavaraliikenteelle kasvaa. Ja on ennustettu, että päästöt kasvaisi logistiikassa 3-kertaiseksi vuoteen 2050 mennessä, jos mitään ei tehdä. Eli toisin sanoen kääntäen, niin se irtikytkennän tarve on valtava. Ja siinä posti johtaa omalla toimialallaan sitä toimintaa, että mitä on puhdas logistiikka ja mitä on kunnianhimoinen päästövähennystyö, mitä on ilmastotieteeseen pohjautuva tavoiteasetanta, mitä ratkaisuja on tarjolla. Ja sitten siinä me viedään myös meidän kumppaniverkostoa, koska ne on mukana meidän tässä bisneksessä, niin viedään niitäkin markkinoita nopeammin kohti meidän 2030 ja 2040 nettonolla-tavoitetta. Se on tosi jännä, että sä oot täällä, koska me päästään puhumaan niin kuin tietystä yrityksestä ja sen polusta kohti näitä aika kunnianhimoisia tavoitteita, että olette hyvällä mallilla, jos on tullut mielenkiintoista puhua siitä vähän myöhemmin, mutta taas esipuheena sulle Tuuli. Kiinnostaisi tietää, että mikä sun näkemys tähän kokonaiskuvaan on, mikä sun esipuhe tälle aiheelle olisi, missä mennään? Mun mielestä aina sillä aika vaikea kysymys, että on niin kuin todella helppo sanoa, että lasi on puoliksi tyhjä ja on todella helppo sanoa, että se on puoliksi täysi. Eli jos ajatellaan sitä hiilibudjettia, joka meillä on globaalisti jäljellä, niin se ei ole enää kuin joiksikin vuosiksi. Me puhutaan 6 tai 7 vuodesta. Mitä se tarkoittaa? Hiilibudjetilla viitataan siihen, että kuinka nopeasti meidän pitäisi pystyä pääsemään irti hiilidioksidipäästöistämme ja kuinka pian sitten ruveta kompensoinnilla ottamaankin enemmän ilmakehästä hiiltä kuin mitä me sinne laitetaan. Ja sitten kaikki tietää, että tuossa aikaikkunassa ei tule tapahtumaan. Se ei ole niin kuin mahdollista. Ja siinä mielessä on totta kai selvää, että me ollaan niin kuin liian hitaita. Me ollaan oltu liian hitaita ja se muutos on tapahtumassa liian hitaasti suhteessa siihen, mikä se niin kuin luonnon systeemien vaatimus meille ihmiskunnalle olisi. Ja sitten samaan aikaan, kun itse on tehnyt tätä työtä vähän eri näkökulmista, mutta 20 vuotta, niin onhan maailma niin kuin niin eri paikka. Tietenkin, kun se oli 20 vuotta sitten, mutta myös, miten se oli 10 vuotta sitten ja jopa vähän niin kuin Noomi tässä viittasi, niin ei tarvitse mennä kuin ihan muutama vuosi sitten oleeseen tilanteeseen. Niin meillä käytössä olevien teknologioiden määrä on kasvanut, hinnat laskenut. Kaikilla yrityksillä, isoilla yrityksillä alkaa olla itsestään selvät science-based targetsit, eli suunnitelmat sille, millä tavalla päästöjä nyt aiotaan vähentää. Tällä hetkellä suomalaiset isot yritykset ajattelee kautta linjan, että Suomen järkevä ja tiukka jatkumo hiilipäästötavoitteille on tärkeä juttu, koska meidän viennin suurimmat kasvualueet on nimenomaan niitä puhtaiden ratkaisuiden, puhtaita ratkaisuja, joihin tässä Noomikin viittasi vaikkapa vetytaloudessa. Ei sellaista niin kuin edes 3 vuotta sitten kukaan ajatellut. Eli tavallaan niin kuin se kehitys on tosi, tosi nopeaa. Sen pitää olla nopeaa, sen pitäisi ehkä olla vielä nopeampaa, mutta olennaista on se, että tässä tapahtuu koko ajan sellaista transformaatiota, jossa meidän pitäisi pitää huolta, että yhteiskunta ja ihmiset ja yritykset kaikki pysyy mukana. Mm, kyllä. Ja mä muistan, mä tein sivuaineen Copenhagen Business Schoolista liittyen näihin aiheisiin vuonna 2021. Mm. Ja se tuntuu siltä, että paljon siitä, mitä mä opin siellä, on vanhentunutta jo. Tosi outoa. Entä sitten vihreä siirtymä? Missä vaiheessa? Siitä on ehkä vähän helpompi puhua näin niin kuin yleisellä tasolla. Missä vaiheessa se on?
No ette vähän kyllä vastasitte siihen jo tuossa teidän esipuheessa, mutta mitkä on ne isoimmat trendit, joita te näette tällä hetkellä, jotka teillä tulee erityisesti mieleen? Me julkaistiin tuossa muutama viikko sitten semmoinen katsaus yhdessä Boston Consulting Groupin kanssa siihen, mitkä on tällaisia suurimpia, merkittävimpiä vihreän kasvun alueita Suomelle. Ja se on niin kuin kiinnostavaa huomata, että semmoiset asiat kuin jo mainittu vetytalous, mutta myös vihreä teräs, kiertotalous, akut, teollisuuden dekarbonisaatioprosessit, biotalouden tuotteet meiltä. Niin niissä kaikissa on sellainen tilanne, että maailmanmarkkina kasvaa nopeammin siellä vihreällä puolella kuin sillä perinteisellä tuotannon puolella. Ja mitä nopeammin suomalaiset yritykset, eurooppalaiset yritykset, tietenkin myös globaalit yritykset, mutta jos katsotaan tästä Suomen näkökulmasta, niin mitä nopeammin suomalaiset yritykset pystyy siirtymään sinne vihreään tuotantoon, niin sitä nopeammin ne pääsee kiinni nopeammin kasvaviin maailmanmarkkinoihin. Eli tavallaan tässä ei ole kysymys enää sitten tässä mielessä esimerkiksi siitä, että no pitäisikö kasvaa vai ei, vaan olennaista on se, että kasvetaan niillä alueilla, jotka toteuttaa sitä nettonolla maailmaa. Ja siinä on paljon näitä teknologisia ratkaisuja ja totta kai tämä niin kuin kysymys palveluista ja palveluiden vähähiilisyydestä, joka on itsestään selvä. Se on niin kuin palvelut on tyypillisesti aina vähähiilisempiä kuin tuotteiden tekeminen, niin se siirtymä tapahtuu koko ajan ja se business siellä vihreällä puolella on kannattavampaa. Kyllä, siis tosi hyvä ja tyhjentävä vastaus Tuulilta ja niin kuin ehkä täältä logistiikkafirman näkökulmasta ponnistaen, niin se vihreä siirtymä tässä Suomessa niin tarkoittaa juurikin puhtaan energian lisäämistä ja tuotantoa. Et mekin ollaan arvioitu, että kun meidän kalusto sähköistyy, niin meidän sähkön käyttötarve tulee tuplaantumaan vuoteen 2030 mennessä. Ja me tiedetään kaikki, että sähköautot tarvii puhtaasti tuotettua energiaa. Eli tuulivoima ja niin kuin kaikki muut uusiutuva energian ratkaisut tulee olemaan tosi tärkeitä. Puhtaan vedyn tuotanto tulee olemaan tosi tärkeitä, varsinkin raskaassa puolessa tai raskaalla liikenteellä, jossa ei ole vielä muita kustannustehokkaita tapoja vähentää päästöjä. Ja kyllä siinä niin kuin, tämä on vähän, mulle ehkä tämä vihreä siirtymä on myöskin aika semmoinen hypetetty termi, ja mitä sillä niin kuin oikeasti tarkoitetaan, ja missä me sillä asialla oikeasti mennään, ja mä luulen, ja vähän ehkä politisoitunutkin termi. Tosi. Mut itse ajattelen niin, että jotenkin meidän pitäisi niin kuin jaksaa ponnistella ja jaksaa seurata sitä, että just tämä, mitä Tuuli puhuu, että asiat oikeasti etenee, se transformaatio oikeasti menee eteenpäin ja me saavutetaan niitä tärkeitä välietappeja, ettei tule sellaista ähkyä siihen, että niin kuin vaikka investorit tai muut ajattelisivat, että no johan tästä nyt on puhuttu 2 vuotta, että no mikä olisi sitten se seuraava niin kuin iso hype tai mitä meidän seuraavaksi pitäisi tehdä, että oikeasti jaksetaan katsoa tämä läpi ja myöskin niin kuin sitten Suomena niin juurikin tämä, että ei nyt ainakaan luovuta niistä meidän omista hiilineutraalisuustavoitteista, vaan niin kuin pinnistellään siinäkin niin kuin sinne vuoteen 2035 ja uskotaan siihen ja ymmärretään se, että meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin tehdä bisnestä kestävämmin ja kuin elää kestävämmin meidän jokapäiväisessä arjessa. Ehkä se hypettyneisyys on vähän semmoinen haastava juttu. Koska aina kun puhutaan jostain uudesta, niin se on niin kuin vähän uutta ja silloin se on ensiksi joidenkin päissä ja joidenkin ajatuksissa ja jotkut sitä lähtee toteuttamaan. Ja sen takia musta on ollut niin kuin kahden tärkeä ajatus ja tässä Noomi hyvin kuvasi sitä, että mitä se on vaikkapa Postille. Samaan aikaan kun aiotaan ruveta täysin päästöttömäksi firmaksi, niin samaan aikaan tuplataan sähkön käyttö. Ja mistä se sähkö tulee? No se tulee uusista tuulivoimaloista, joita Suomen eri puolille rakennetaan, jotka tuottaa kiinteistöveroa kunnille ja joista kunnat tällä hetkellä jopa kilpailee, että hei, kuinka paljon me saadaan sitä tänne. Joo, Olkiluoto toivottavasti jossain vaiheessa. Mahdollisesti. Mutta tästä sitten on kysymys kuitenkin kaikissa näissä jutuissa. Suomen ensimmäinen vetytalouslaitos. Joka nyt laitettiin liikkeelle muutama viikko sitten sekin. Se on Harjavallassa, semmoisen P2X-firman laitos, niin siinä samassa yhteydessä julkistettiin, että se on nakkilalainen rakennusliike, joka sen tulee sinne sitten urakoimaan. Eli kyllä kysymys on niinku kuitenkin ihan tavallisista töistä eri puolilla Suomea ja teollisuuden pärjäämisestä, meidän niinku tuotannon pärjäämisestä. Eli siinä mielessä lopulta aika tosi vähän mistään hypestä, vaan aika arkisesta suomalaisen menestyksen rakentamisesta. Kyllä. Mä näen ton sano vaan, jos olit sanomassa. No oli siis vaan tuohon sanomassa, että olin siellä peruskiven muuraustilaisuudessa ja se oli ihan mielettömän hieno ja tärkeä tilaisuus.
Ja siinä ehkä vielä, niin kun, jos ajatellaan Suomen mahdollisuuksia, ehkä mä ponnistan enemmän tästä nyt niin kun Tuulisuun tontille ja CLC:n agendaan, mutta pieni kunta, Harjavalta, niin tämä oli ihan äärimmäisen tärkeä satsaus ja avaus siellä. Ja siellä oli siis kaupunginjohto paikalla ja oli ministeriä paikalla ja tietysti yrityksen edustajat ja siis kaikin puolin upea tilaisuus. Ja jotenkin se, että voisiko tämä olla sitä uutta vihreää kasvua, että meillä tulisi muihinkin pieniin paikkakuntiin vastaavia vihreän vedyn tuotantolaitoksia Suomessa ja toivon mukaan tulee. Ja sitten tietysti me niin kuin logistiikkayrityksenä, niin se ei riitä, että sitä vihreät vetyä tuotetaan, vaan sitä pitää pystyä myös jakamaan ja siihen tarvitaan infraa. Ja me tietysti toivotaan, että ne tulee niin kuin valtaväylien varrelle, jotta me saadaan hoidettua bisnestä hyvin siinä samalla sitten. Mut kyllä. Suunnitelmia on siis ympäri Suomen 30. ja Harjavalta ei ole ollenkaan ainoa. Siellä on Kokkolat ja Joensuut ja Naantalit ja Porvoot ja niin edelleen. Eli se on niin kuin ympäri Suomea tapahtuvaa kehitystä. Kyllä. Toi hype-arvo termillä vihreä siirtymä, mä ymmärrän. Mä ymmärrän, että te varmaan olette ryvettyneitä siinä hypessä ja siksi ehkä vähän ärsyttääkin teitä, koska se on oikeasti, niin kuin sanoit, käytännön bisnestä, kilpailuedun etsimistä, tulevaisuuden erilaisten liiketoiminnallisten mahdollisuuksien kartoittamista ja tämmöistä. Ja joka on aika perusduunia, joka ei silleen, se hype-arvo jotenkin peittää sen allensa, sen mä ymmärrän. Mutta jotenkin mä kuitenkin näen, että tämä nyt on teille tämmöinen väite, kertokaa mielellään mitä mieltä te olette, niin siihen termiin vihreä siirtymä, kuinka monella eri tavalla sitä käsitään, kuinka monta erilaista tunnetta se herättää, niin se kuitenkin jotenkin sisällyttää itteensä sen kaiken sen skaalan ja sen että kuinka että tämä koskettaa kaikkia ihmisiä, tykkäsit se siitä tai et. Ja moni tykkää siitä, moni pitää sitä ehkä tärkeimpänä ihmiskunnan progiksena, mitä meillä tällä hetkellä on. Ja monille se on ehkä pelottavin asia, pelottavin kehityskulku, mitä maailmassa tällä hetkellä on. Ja te varmaan tunnistatte tämän. Kyllä teillä on varmaan monia ihmisiä, jotka aggressiivisesti vastustaa tätä. Aggressiivinen, en tiedä, kukaan ei varmaan hyökännyt teidän kohtaan. Mutta kuitenkin siis on ihmisiä, jotka voimakkaasti vastustaa tätä. Niin miten tämä näkyy teidän duunissa? Tämä menee vähän nyt ehkä aiheen vierestä, mutta tuli vaan mieleen tuosta hype-arvosta. Mm. Hyvä kysymys. Pakko ehkä alkuun todeta se, että sitä on ehkä jollain tavalla kuplaantunut omassa elämässään, että näitä ilmastonmuutoksen kieltäjiä tai jotka on sitä mieltä, että se ei olisi ihmisen toiminnasta lähtevää, niin niitä on aika vähän niin kuin omassa vaikutuspiirissä ja omassa työssä. Ehkä mä niin kuin vielä itse jäin miettimään sitä vihreätä siirtymää ja siihen liittyviä näkökulmia, niin asia, minkä mä koen tosi tärkeänä on se, että ei ajatella, että se on vaan niin kuin pääoman kohdistumista vihreisiin investointeihin tai vihreään teknologiaan tai teollisuuteen, vaan että se liittyy myös meidän jokaiseen arkeen ja siihen, että meidän kaikkien pitäisi tehdä asioita vähän toisella tavalla, jotta me voidaan elää niin kuin tässä yhden planeetan mukaisessa elintavassa ja pysytään tässä niin kuin kiinni. Ja se muutos taas ei välttämättä ole muutosta huonompaan. Et se ei välttämättä tarkoita sitä, että et sä et voi niin kuin elää onnellista ja hyvää elämää, mutta se tarkoittaa kyllä sitä, että meidän pitää uudelleen kirjoittaa ja uudelleen skriptata se, että mitä me tarkoitetaan hyvällä elämällä. Että se hyvä elämä ei välttämättä jatkossa ole sitä, että me lennetään 2-3 kertaa vuodessa niin kuin Kanarialle ökylomalla ja sitten vedetään vatsamme täyteen ja sitten lennetään takaisin ja ollaan tosi tyytyväisiä. Se tarkoittaa toivon mukaan kestävämpiä ratkaisuja myös lentopuolella, miten me lomaillaan ja miten me niin kuin, mihin me viedään euroja, mitä me tehdään arjessa, mitä me syödään, miten me liikutaan, miten me käytetään kiertotaloutta tukevia palveluita omassa arjessamme ja miten sitten taas yritykset kytkeytyy siihen. Ja siinä mä kyllä tunnistan sitä vastarintaa, sit kun mennään laajemmin niin kuin suomalaisia kuluttajia ja ihan niin kuin me joskus puhutaan niin kuin tietyspiirissä, niin kuin siis kamala sanoa, mutta siis mökin mummoista. Että tavallaan, että mitä tämä niin kuin kaikki tarkoittaa mökin mummolle. Me puhutaan aika vaikeista termeistä, hyvin abstrakteista asioista. Niin jotenkin siinä mä haluaisin kyllä kannustaa kaikkia siihen, että se muutos tähän yhden planeetan mukaiseen elämään niin ei tarkoita sitä, että se on jotain huonompaa tai se on jotain, että sä et voi enää tehdä mitään ollenkaan, vaan se on niin kuin joku kohtuu käyttö sillä välillä ja meidän pitää vaan vähän uudelleen miettiä, että mitä on hyvä elämä. Tämä oli niin tyhjä, sanottu, että mä en tiedä, miten mä tästä oikein, mutta siitähän siinä juuri on kysymys ja tietenkin kun puhutaan
palveluista, niin niiden merkitys sen hyvän elämän tuottamiseen on tosi keskeinen ja niihin käytetty euro on tyypillisesti pienemmän hiilijalanjäljen saa aikaan kuin sinne niin kuin tavarapuolelle. Eli silleen tämä on niin kuin hyvin tärkeä tematiikka. Ehkä mä vielä palaisin tähän alkuperäiseen kysymykseen sen siirtymän ikään kuin sanotuksesta. Joo. Tässä on nähty tietenkin tämä niinku ajatus siitä, että onko se sittenkin sinivalkoinen siirtymä ja mä oon jotenkin miettinyt, että kai se voi olla ihan vaan keltainen tai oranssi tai pinkki tai minkä tahansa värinen se siirtymä. Se ei ole ehkä nyt tässä se oleellinen asia. Kysymys on ikään kuin siitä, että missä nähdään kasvualueet globaalisti ja potentiaaliset kehitysalueet suomalaiselle viennille ja teollisuudelle tulevaisuudessa. Onneksi elämme tilanteessa, jossa ne nähdään ja analyysit, konsulttien tekemät laskelmat näyttää, että ne on juuri siellä, missä Suomi on poikkeuksellisen hyvä myös teknologisesti eli näissä vähähiilisissä ratkaisuissa. Ja jotenkin tämän niin kuin samanaikaisuuden tai päällekkäisyyden näkeminen on kai se, mikä meidän niin kuin jotenkin kannattaisi koittaa hyväksyä. Ja sitten pitää huolta siitä, että se aidosti muuttuu todeksi ja hyödyksi ja työksi ja hyvinvoinniksi eri puolilla Suomea ja erilaisille ihmisille ja sillä voidaan maksaa meidän terveydenhuoltoa ja koulutusta seuraavalla hallituskaudella ja sitä seuraavalla toivottavasti vielä paremmin. Eli niin kuin, kyllä vihreään siirtymään liittyy hypeä ja samaan aikaan aika arkinen asia se sitten lopulta on semmoinen teollisuus- ja elinkeinopoliittinen asia, jota Suomessa on tavattu miettiä, että kannattaako meidän nyt tehdä televisioita vai kännyköitä, niin tämä on nyt sen seuraava pohdinta. Kyllä. Jep. Mä miettii molempien tämän puheenvuoron, mihin mä tartun. Okei, Nuumi, siitä varmasti monella tapaa samaa mieltä, mutta eikö vaan, että noista tästä niin kuin tulevaisuudesta, tästä kohtuullisemmasta tulevaisuudesta on aika vaikea puhua, koska emme tiedetä, mikä se tulee olemaan. Sä mun mielestä sanoit tosi hyvin, Tuuli, että tätä asiaa voi katsoa kahdelta kantilta. On ne rajoittavat toimet, ilmastotoimet ja sitten on ne innovaatiot, ne uudenlaiset tavat tehdä, tuottaa palveluita ja tuotteita, joista meillä ei välttämättä vielä ole mitään hajua. En mä myöskään halua, että uudet sukupolvet joutuu niin kuin syyllisenä miettimään koko loppuelämänsä sitä, että kuinka kaunista matkustaminen on, kuinka upeata se on ja kuinka upeata on mennä toisiin maihin ja nähdä erilaisia maita ja ihmisiä ja kulttuureja ja näin. Sehän on ihan mahtavaa, että meillä on mahdollisuus siihen. Who knows, että millä tavoilla toi tulee olemaan mahdollista tulevaisuudessa. Niin joo, se oli vaan mun puheenvuoro tähän. Mä voisin ehkä lopettaa johonkin kysymykseen, koska mähän olen haastattelija. Mutta siis jos tuota voi lyhyesti kommentoida, jatkan sun ajatuksesta, vaikka ei kysymystä tullutkaan, niin se mikä niin kun itseäni inspiroi ja antaa vauhtia omalle työlle ja vähän niin kun pistää miettimään, että hei, että mitä mä itse teen, niin on oikeasti just ne nuoret ja ne tulevat sukupolvet ja niin kun Generation Z:t ja niin kun sitä nuoremmat, joille niin kun tämä planetaarinen kriisi on jotenkin niin kuin paljon lähempänä ja paljon isompi ja huolestuttavampi asia kuin mitä se ehkä itselle on. Et itse olen niin kuin syntynyt 80-luvulla ja kasvanut semmoisessa vauraassa Suomessa ja sitten kokenut niin kuin vaikean laman ja siitä taas lähtenyt niin kuin vahvaan kasvuun ja reissannut ympäri maailman ja tavallaan niin kuin voinut tehdä tosi paljon asioita. Ja aika nopeasti kaikki tämä niin on nyt niin kuin hyvin kyseenalaista nuoremmille sukupolville. Mutta sitten jotenkin kun niitä katsoo ja kuuntelee, niin ne on tosi ratkaisukeskeisiä ja hyvällä tavalla niin kuin vanhempia sukupolvia haastavia. Ja sitten taas niin kuin ajatellaan vihreätä siirtymää ja sitä muutosta, mitä meidän pitäisi yrityksissä tehdä, ei vain Suomessa, vaan myös Aasiassa ja niin kuin globaalisti Jenkeissä ja muualla, niin olisi niin kuin jotenkin, että mä toivon, että yritykset ja ihmiset, jotka yrityksissä työskentelee, niin muistaa sen, että uusi tapa tehdä asioita pelottaa tällä hetkellä vallassa olevia sukupolvia, mutta se inspiroi ja energisoi niitä nuoria ja nähtäisi ne nuoret siellä niin kuin palveluiden käyttäjinä ja, niin kuin, ja myös tulevana työvoimana niin kuin rohkeammin. Ja se voi olla, niin kuin, sä joudut pistämään peilin käteen ja miettimään, että hei, että kuka meillä tekee päätöksiä ja miten me ajatellaan maailmaa ja tulevaisuutta ja miten eriltä se näyttää niin kuin tästä 20 vuotta nuoremmille tai jopa 30 vuotta nuoremmille. Jotta me päästään niin kuin
kaikkeen tähän, mistä Tuulikin puhui, riittävän nopeasti nyt 20-luvulla, niin meidän pitää myös globaalilla tasolla nähdä sitä muutosta. Ja se on ehkä semmoinen asia, että jos joku valvottaa öisin tai, tai mietityttää erityisen kuumina kesinä, kun Kalifornia palaa ja Euroopassa palaa, niin se on tämä niinku globaali agenda. Joo, me kyllä puhutaan tuosta tässä jaksossa vielä. Oliko sulla kommentoitavaa tuohon tai mä voin kyllä mennä seuraavaan kysymykseen? Sä voit jatkaa, koska tässä olisi niin paljon kommentoitavaa, että ehkä mä annan sulle tilaisuuden ohjata meidän johonkin suuntaan. Selvä, tehdään niin. Yksi juttu, mitä sä sanoit, ja tämä liittyy myös konkreettisesti varmaan, no ei, katsotaan liittyykö, hiilikädenjälki. Paljon puhutaan hiilijalanjäljestä, mutta sä puhuit, että meillä on tätä hiilibudjettia jäljellä 6-7 vuotta ja sen jälkeen pitää alkaa kompensoimaan, sen jälkeen pitää alkaa tekemään jotain. Ja siihen kytkeytyy termi hiilikädenjälki. Mikä se on ja miten se on oleellinen asia? Joo, hiilikädenjälki on ajatus siitä, että kun hiilijalanjälki mittaa sitä, mitä meidän oma organisaatiomme tekee ja mitä meidän tekemisestä, minkälainen jalanjälki siitä syntyy, niin hiilikädenjälki onkin se, mikä meidän jälkeemme tapahtuu tässä arvoketjussa. Eli kun meiltä lähtee joku asia maailmalle, niin tuottaa, minkälaista päästövähennystä se tuottaa siellä myöhemmin. Ja se on niin kuin kauhean kiinnostava siinä mielessä, että Suomessa tuotetaan paljon tämmöisiä hiilikädenjälkipalveluita ja tuotteita. Eli sellaisia ratkaisuja, joilla muut pystyy vähentämään omia hiilijalanjälkiään. Tämä myös korreloi hyvin siihen, että missä on niitä erityisiä vientipotentiaaleja. Niitä on tyypillisesti sellaisilla alueilla, joissa hiilikädenjälki on suuri, eli joissa tällainen vihreän siirtymän mukainen teollisuus tai palvelut, niin kuin äsken puhuttiin, niin toteutuu. Eli hiilikädenjälki vertaa sen, että no mitä se niin kuin minun tai meidän tekemämme tuote, kuinka paljon vähemmän päästöjä sen käyttämisestä aiheutuu kuin vastaavan muun markkinoilla olevan tuotteen. Tämä itse asiassa Suomessa kehitetty tuotekohtainen menetelmä, jossa yritys voi laskea tämän meidän tuotteen hiilikädenjälki verrattuna baselineen, eli toiseen tuotteeseen, niin mikä se on ja silloin ihan käyttää sitä sitten omassa viestinnässään. Mutta tämä on myös koko Suomen tasolla aika kiinnostava kysymys, että kuinka paljon tällaisia ilmastonmuutoksen ratkaisutuotteita ja palveluita Suomi pystyy tuottamaan. Ja voitaisiko me jopa asettaa sille jonkunlainen tavoite, että me tulevaisuudessa paitsi tietenkin minimoidaan omaa hiilijalanjälkeämme, niin me pystyttäisikin maksimoimaan hiilikädenjälkeä. Juuri näin ja meillä Postilla on kanssa niin kuin meidän ilmastoagendalla, niin on sekä hiilijalanjälki että hiilikädenjälki. Ja arkikielessä nämä menee helposti sekaisin, että joku saattaa kysyä, että hetkinen, että niin kuin tarkoititko sä nyt tuota jalanjälkeä vai mikä tämä kädenjälki on, että ne niin kuin menee siinä vähän sekaisin. Mutta meille se jalanjälki on juuri sen negatiivisen pienentämistä, että sen niin kuin saastuttavan hiilijalanjäljen hyvin systemaattista, absoluuttista pienentämistä kohti meidän vuoden 2030 ja lopulta 2040 päästötavoitteita. Ja sitten se kädenjälki on sitten taas joku uusi, parempi tapa, jotain mitä ei ole olemassa markkinoilla, niin uusi, puhtaampi tapa tuottaa palveluita, joka auttaa vaikka meidän asiakasyritystä vähentämään päästöjään. Mutta having said that, niin samaan aikaan se hiilikädenjälki palvelubisneksessä on aika vaikea, koska sen niin kun laskeminen vaatii just sen base-tason, mihin sitä verrataan, että mikä on se niin kun alkuperäinen palvelu, millä niin kuin palvelu tuotetaan ja mikä on se uusi ratkaisu, jota kukaan muu ei ole tuonut markkinoille muuta kuin sinä olet tuonut, niin mikä sen niin kuin päästövähennyspotentiaali on. Ja sitten vähän eri tapoja lähestyä sitä kvantifioimista, että sitten siinä pitäisi vielä huomioida, että aiheuttaako sen uuden palvelun käyttö niin kuin lisääntyvää palvelun käyttöä, jolloin sekin pitäisi laskea sen hiilikäden jälkeen vielä mukaan. Esimerkkinä nyt vaikka se, että niin kuin hyvin tyypillinen esimerkki on vaikka se, että sen sijaan, että mä matkustan Helsingistä Tukholmaan kokoukseen lentokoneella, niin mä otankin sen niin kuin Teamsin kautta. Ja sitten siinä se digitaalinen palvelu, joka mahdollistaa sen Teams-yhteyden, niin kuin tuottaa sitä hiilikädenjälkipotentiaalia. Ja siinä se hiilikädenjälki on se säästetty päästö, mikä sillä on niin kuin säästetty, mutta sitten siihen pitää laskea se, että onko mä tämän takia useammin sitten Teamsissa ja mikä siinä taas se energian kulutus on sitten sille läppärille ja laitteille ja muille. Niin se on niin kuin esimerkki siitä. Mutta siis aika hyvä esimerkki, koska niin kuin, Teams-kokouksen hiilijalanjälki on epäilemättä hyvin paljon pienempi kuin sen niin kuin lentomatkan Tukholmaan ja siinä mielessä toivottavasti ja tavoitteena ja tarkoituksenahan pitäisi olla, että suomalaiset palveluyritykset kykenisivät keksimään juuri tällaisia palveluita markkinoille, joilla voidaan vähentää. Teams-kokouksen voi
sinne voi mennä kalsareissa lentokoneen, ei voi mennä. No, siinä on täysin erityishyviä puolia. Kyllä. Mutta trikoissa voi mennä lentokoneeseen, on melkein yhtä mukavaa. Mä en voi. Tai itse asiassa voisin ehkä. Mä en ikinä, kun voisin kokeilla. Mutta ihan tuosta kädenjäljestä sen verran, että et me postilla, kun meillä niinku ilmastopuolella on se jalanjälki ja kädenjälki, niin me ollaan yritetty sille kädenjäljelle niinku asettaa tavoitteita, mutta se on just aika vaikeaa ja aika niinku aikaa vievää se laskeminen, koska jokaiselle yksittäiselle palvelulle on se sitten niinku tuotteen varastointi tai nouto tai jakelu tai mikä ikinä, niin niille kaikille pitäisi laskea se oma niin kuin baseline ja sitten se oma kädenjälkipotentiaali. Ja me oltiin alkuun tosi kiinnostuneita siitä, että juuri kuvaamaan sitä, että mikä on semmoinen niin kuin win-win mittari, että kun niin kuin asiakkaat pystyy vähentämään päästöjä meidän palveluilla ja meillä business kasvaa, niin me ajateltiin, että tämä kädenjälki on semmoinen, niin kuin, joka kuvaa sitä niin kuin meidän niin kuin puhdasta kasvua ja asiakkaan päästövähennyspotentiaalia. Se olisi makea, että pystyy asettamaan sille se tavoite. Mutta sitten me törmättiin viime vuonna, kun tätä lähdettiin tutkimaan opinnäytetyössä, niin me törmättiin siihen, että ei hitsi, että tämä ei olekaan niin helppoa. Ja sitten, mutta samaan aikaan me ollaan tunnistettu se, että meidän potentiaali, nyt niin kuin puhutaan kestävästä kuluttamisesta, niin on vaikka tukea vertaisverkkokauppaa, tukee e-commerce-tyyppistä tekemistä Suomessa, eli kuluttajien välistä vaihdantaa ja niin kuin mitata sitä, tuottaa siitä tietoa, helpottaa vaikka niin kuin torin kautta niin kuin tehtävää käytettyjen tavaroiden niin kuin vaihdantaa, tuomalla siihen puhtaita pakettiratkaisuja ja sitä kautta niin kuin vauhdittaa meidän kaikkien kestäviä valintoja arjessa. Ja sillähän tässä on ihan valtava kädenjälkipotentiaali. Sitä voi olla myös vaikea laskea, mutta sillä on ehdottomasti potentiaalia. Kyllä. Mitä sitten, kun puhutaan näistä, nähdään niin kuin kuulostaa kivolta ja näin, ja hyvä, että tätä tehdään planeetan takia, mutta tässä on tämä bisnespuoli, joka monia mietityttää varmaan, että no onko tämä sitten, niin kuin, mitä tämä tekee mun liiketoiminnalle, onko tämä kilpailuetu ihan suoraan nykyään? Sanoit ainakin, että sijoittajia kiinnostaa, voidaan myös puhua siitä, mutta entä sitten kuluttaja, kuinka tekopyhiä me ollaan? Kuinka paljon me hyvä signaloidaan sitä, että joo, kyllä meitä oikeasti kiinnostaa, mutta sitten loppujen lopuksi kun pitää valita. Siis nyt ei puhuta edes vaan tuotteista, vaan palveluista. Kun mä en usko, että moni edes käsittää sitä, että jotenkin se käsitys siitä, että palvelut olisi jollain tavalla saastuttavia ylipäätään, on totta kai riippuen palvelusta, mutta se ei ole ihan niin intuitiivisesti selvä ajatus. Niin kuinka paljon se vaikuttaa siihen mun kulutuspäätökseen tai meidän kuluttajien kulutuspäätöksiin? Paljon kysymyksiä. Mä voin ehkä niin kuin tästä logistiikkarajapinnasta niin kuin ponnistella ensin, jos Tuuli haluaa sitten tulla mukaan, mutta siis toi on tosi hyvä kysymys. Ja niin kuin tosi moni bisnes miettii sitä, että mikä on sustiksen kilpailuetu laajemmin niin kuin vastuullisuuden ja mikä on ilmastonmuutoksen torjunnan ja puhtaan niin kuin tuottamisen kilpailuetu. Ja sitten pitäisi mennä siihen kilpailuedun määritelmään, että mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa missäkin yrityksessä. Mutta kyllä me nähdään meidän bisneksessä ja meidän yrityksen ajattelutapa on se, että tämä on niinku ainoa oikea tapa tehdä logistiikkaa on tehdä se puhtaasti ja mahdollisimman vähän ympäristökuormittavasti. Ja B, me oltaisiin out of business aika pian, jos meillä ei olisi niitä puhtaita ratkaisuja tarjolla. Ja tässä ehkä tullaan siihen nopeuteen, että miten nopeasti isot kansainväliset verkkokauppiat, niin kuin meiltäkin jo edellyttää sitä, että meillä on esimerkiksi täysin puhtaat kotijakelut suurimmissa kaupungeissa Suomessa. Sähköisesti jaetaan kotiin paketit pääkaupunkiseudulla ja Turussa ja Tampereella. Ja se tulee niin kuin isojen asiakkaiden raivaamana, joille me ollaan siellä skouppi kolmosessa, siellä arvoketjussa niin kuin ostetuissa jakelupalveluissa. Nämä on globaaleja yrityksiä, joilla on omat kunnianhimoiset ilmastotavoitteet, ja ne niin kuin vyöryttää niitä maa maalta, kaupunki kaupungilta, logistiikkayritykseltä eteenpäin. Ja sitten siinä se kilpailuetu, että nyt me puhutaan siitä, että missä meidän kilpailijat menee, niin kun, mitä me saadaan palautetta meidän asiakkailta, niin ne on vähän meitä jäljessä. Meiltä tulee parempaa asiakaspäästöraportointia, meillä on kunnianhimoisemmat tavoitteet ja me päästään niihin tavoitteisiin joka vuosi hyvin. Mutta kyllä mä uskon, että se tulee kapenemaan ja kapenemaan. Ja aika pian, mikä on ihan hyväkin, niin tullaan varmaan olemaan tilanteessa, missä puhtailla logistiikkaratkaisuilla ei voi enää erottautua markkinoilla. Vaan ne alkaa jo olla niin kuin, vähän niin kuin hygieniatekijä, joka on sitten tässä, kun puhutaan kilpailusta ja hygieniatekijästä, ne alkaa niin kuin tulla kiinni ja se ikkuna niin kuin tavallaan kapenee. Eli ehkä, niin kuin, en tiedä onko tyhjentävää vastausta, mutta halusin vähän avata sitä ajattelutapaa niin kuin yrityksen niin kuin sisältä, että miltä se näyttää ja minkälaisia asioita siinä pohditaan, kun sitä mietitään.
Kyllä. Sitä ei voi myöskään ajatella pelkästään minä kilpailuetuna, vaikka se on oleellinen osa sitä. Mutta eihän se, niin kuin, se on myös naivi ajatella, että se olisi se juuri syy. Joo. Ehkä sen vaikuttavat tekijät sinne yritykseen on kauhean moninaisia. Ja ehkä moninaisempi kuin oikein tulee edes ajatelleeksi. Että mä just luin yhtä sellaista kirjaa, jota itsekin olen vähän ollut mukana tekemässä nimeltä Olimme kuluttajia, joka on julkaistu 10 vuotta sitten. Ja siinä visioidaan ikään kuin tämmöistä kestävän kuluttamisen tulevaisuutta 4 skenaarion kautta. Ja pohditaan, että no mitkä nämä reitit voisi olla. Ja siinähän on niin kuin tosi semmoinen erittäin optimistinen ajatus siihen, mitä kuluttajavalinnoilla tehdään, ja hyvin duumi ajatus siitä, mitä yritykset voisi tehdä. Eli siinä on niin jotenkin semmoinen lähtökohta päädytty silloin ajattelemaan, että kuluttajien niin kuin erilaisilla kuluttajaliikkeillä ja kuluttajavalinnoilla kuluttajilta tulee se paine, joka ajaa yritykset muuttumaan. Ja hyvin vähän on uskottu mihinkään semmoiseen, mitä Noomi tässä kuvaa, joka on siis se, että kansainväliset jätit, niin kuin Zalando, ilmoittaa, että hei, enkä tiedä, onko se Zalando, eli siis, mutta sen kaltaiset toimijat, niiden täytyy pystyä sanomaan omille investoreille ja omille asiakkaille, että me käytetään tällaisia vähähiilisiä kuljetuksia. Ja sitten kun ne on luvannut tämän, niin sitten ne sanoo Postille, että jos te haluatte meidän kuljetukset, niin hoitakaa tämä homma kuntoon. Ja Postin lisäksi X:lle 1000 eurooppalaiselle ja globaalille pakettien välittäjälle. Ja sitten se paine tuleekin sieltä, ikään kuin sieltä niinku tavallaan toimialan sisältä ja sen toimitusketjun sisältä. Aika voimakkaastikin, todella paljon voimakkaammin kuin kuten sanottu 10 vuotta sitten oltaisiin niinku ajateltukaan. Ja tämä kertoo siitä, että että tavallaan niin kuin ne muutospaineet tosiaan yritystä kohtaan, niin ne tulee monelta suunnalta. Sitten on vielä tämä investoripaine, johon voidaan palata kohta, joka on ollut tosi isolla merkityksellä vähän aikaa sitten. Ja sitten ei se kuluttajienkaan paine ole mitenkään vähäpätöinen. Vähän väliä me edelleenkin nähdään sitä niitä tilanteita, joissa yritys joutuu johonkin vähän selkäseinään vasten, että ups, nyt jotenkin tämä on, toimimmekin jollain tavalla, joka meidän kuluttajien mielestä ei ole asiallista. Kyllä. Ja sitten sitäkin kautta tulee niitä korjausliikkeitä. Että kyllä nämä kaikki vaikuttaa siihen. Kyllä, eikä kaikki kuluttajat ole aktivisteja, kaikki ei ole niitä, joita kiinnostaa, mutta kyllä moni varmaan olisi ihan ok senkaan, jos tuotteet olisi enemmän kestäviä, vaikka jos itse siellä barrikaadeilla, eikö vaan. Mutta sä olit sanomassa. Moi siis äärimmäisen niin kiinnostava esimerkki ja kiinnostava insightti Tuulilta ja jotenkin jäin miettimään vielä sitä kuluttajaa ja semmoisen niin kuin trendin, mitä varmaan Tuuli säkin oot nähnyt, että näitä tutkimuksia on tehty, että kuluttajien asenteet versus käytös, niin kuin tavallaan, että kysytään sulta, että kannatatko kestävää kehitystä ja haluaisitko, että maailma pelastuu ja kaikki tämä ja niin kuin asennetasolla nähdään, että kyllä, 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 mutta sitten kun kysytään sitä tai katsotaan, että ostaako kuluttaja vaikka vähän kalliimpaa vastuullista tuotetta, on kyse sitten niin kuin reilun kaupan banaaneista tai jos olisi vaikka niin kuin kalliimpi puhdas kuljetus tai paketin niin kuin lähetystuote, niin sitten kuitenkin siinä kohtaa kuluttaja on hyvin ristiriitainen, eikä välttämättä vielä ole valmis maksamaan enemmän niin kuin vastuullisesta tuotteesta. Sitten minua pohdittaa välillä, että onko se edes ristiriitainen. Sehän on kuluttajat ihan ok olettaa, että nämä asiat, hei, hoitakaa tämä homma. Ja nythän te niin kuin olettekin hoitanut. Se on myös erinomainen pointti. Ja niin kuin sellainen, että ja tämän niin kuin tunnistan keskusteluista kansainvälisten verkkokauppa-asiakkaiden kanssa, niin kyllä tosi tarkkaan seurataan niin kuin drivereita, jotka vaikuttaa investointipäätöksiin, jotka vaikuttaa niin kuin ilmastonmuutoksen kunnianhimon tasoon ja siihen. Ja kyllä siellä se kuluttajakäytös tietyillä markkinoilla tiettyisiin tuotekategorioihin liittyen niin on asia, mitä niin kuin seurataan aika niin kuin tarkkaankin. Ja sitten itse, jos mä ajattelen itseäni, niin mähän vasta olenkin ristiriitainen kuluttaja. Niin. Siis mä sustistaustaisena ihmisenä, niin mä siis käytän kauramaitoa kahvissa, mutta sitten mä voin ihan hyvin ostaa Ben & Jerry's jätskiä, joka on siis niin kuin tehty maitopohjaisesti. Sitten mun puoliso oli mulle se, että eikö sä vähän niin kuin nyt tekopyhä silleen, että sä syöt tätä jätskiä niin kuin litrakaupalla ja sitten sä niin kuin vaadit niin kuin kauramaitoa aamu cappuccinoon. Sitten mä oon siellä, kyllä, mutta tämä on ehkä just osa sitä niin kuin siirtymää, että pikkuhiljaa askel askelelta. Ja tässä just nimenomaan täytyy, Tuuli sanoit, että tämä on sitä realismia, että ei tämä ole hyvä tai paha, vaan me ollaan kaikki loppujen lopuksi niin kuin aika ristiriitaisia niin kuin kuluttajakäyttäytymiseltämme ja niin kuin sitä psykologialta, mitä siellä taustalla on. Kyllä, joo.
ehkä vähän terveempi asenne, vaikka on olemassa moraalisia syitä, eettisiä syitä, erilaisia syitä tuottaa painetta ehkä johonkin suuntaan, ehkä itselleen siis. Mä nyt sanon, että kenenkään pitäisi moraalisoida toista välttämättä, me ehkä, mutta toi vaikuttaa kyllä niin terveeltä suhtautumiselta itteensä kohtaan. Niin, itseään, se on, joo, hyvä pointti mun mielestä, että se, näin täytyy sieltä. Ja sitten samaan aikaan onneksi meillä on aktivistikuluttajia ja edelläkävijäkuluttajia, jotka on, joo, etunenässä vaatimassa seuraavia ratkaisuja, koska yritykset kuuntelee niitä huolella ja osittain vastauksena aktivisti tai edelläkävijäkuluttajien vaatimuksiin, toiveisiin, idiksiin tuottaa myös uusia ratkaisuja, jotka sitten voi mainstreamaantua. Kyllä. On, ja äärimmäisen tervettä kehitystä yrityksen näkökulmasta kuluttajiin liittyen on niin kuin nyt kaikki viherpesukeskustelu ja kaikki sääntely sille, että mitä palvelut tai tuotteita saa kutsua ympäristöystävällisiksi tai vihreiksi tai fossiilittomiksi. Ja tämä, niin kuin mä koen, niin kuin mä tiedän, että postina koetaan, että on erittäin tervetullutta, että nämä pelisäännöt selkiintyy ja ikään kuin siinä niin kuin yritykset eivät voi asettaa ja heittää ihan mitä tahansa väittämiä kuluttajille, jolloin hyvin, hyvin harvalla kuluttajalla on tietoa tai niin kuin ymmärrystä tehdä valistuneita päätöksiä kaiken sen sellaisen niin kuin hiilineutraalit kaakelit ja hiilineutraalit maidot ja mitä kaikkea, niin kuin, mitä tämä ihan oikeasti tarkoittaa. Niin sillä puolella nyt niin kuin mennään kovaa sen sääntelyn ja ikään kuin niiden sääntöjen kehittämisen kanssa ja liputan kyllä vahvasti sen puolesta, että se on hyvä asia. Puhutaan tuosta. Kolikon kääntöpuoli. Me ollaan puhuttu nyt vihreästä bisneksestä jonkun aikaa. Onko tämä kannattavaa, onko tämä kilpailuetu? Mutta sitten loppujen lopuksi, jos se ei ole kestävää, niin se on viherpesua. More or less. Ja tälle on tietyt kriteeristöt. Mä en tiedä kuinka te tiedätte tässä paljon enemmän, että mä kysyn teiltä. Mutta ainakin Posti on mukana tässä Science Based Targets-hommassa. Sä, Tuuli, kerroit, että Juhan Rockström oli Suomessa, joka on näiden planetary boundaries, planetaariset raja-arvot tai whatever, näiden asioiden, ei nyt keksiä tietenkään, mutta näiden niinku, almost keksiä kyllä. Kartoittaja keksiä, niin, jotain tämmöistä. Niin miten tämmöiset arvot, jotka ei lähtökohtaisestikaan puhu samaa kieltä kuin liiketalous tai kapitalismi. Miten nämä arvot saadaan yhteensovitettua liiketoimintaan, joka kuitenkin pitäisi olla kannattavaa samalla kun se integriteetti, tieteellinen integriteetti pysyy? Miten me pidetään huolta siitä, että ei tämä ole viherpesua, vaan ihan aitoa? Joo. Iso kysymys taas. Laaja ja hyvä kysymys. Ja ehkä mä tartun tuohon niin kuin Science Based Target Initiative-aloitteeseen, joka niin kuin meille on sellainen asia, mitä me ollaan viimeiset 3 vuotta opeteltu bisneksessä, että mitä tämä niin kuin tarkoittaa. Niin me ollaan sanotettu sitä niin, että niin kuin me oltiin itse asiassa eka yhtiö Suomessa ja eka logistiikkayhtiö maailmalla, joka sai siltä SBTiltä meidän nettonollatavoitteelle hyväksynnän. Ja se SBTin nettonolla-standardi julkaistiin tuossa reilu vuosi sitten. Ja se oikeastaan lähtee just siitä, että yrityksillä oli aika villejäkin niin kuin nettopositiivisuus tai nettonegatiivisuus tai mitä lie niin kuin hiilineutraalisuusväitteitä. Ja nyt niin kuin se SBT on julkaissut standardin sille, että mitä tarkoittaa yrityskontekstissa hiilineutraalius. Ja se on niin kuin hyvä asia. Eli se ei ole enää sitä, että sä voit niin kuin yrityksenä kertoa, että me ollaan nettopositiivisia vuonna 2025 ja sitten siinä on niin kuin tietty osa sun bisneksestä ja sitten vaikka koko arvoketju bisnes ulkopuolella. Ja meillä se nettonolla tavoite tarkoittaa siis sitä, että vuonna 2040 meidän on pitänyt vähentää vähintään 90% meidän bisneksen absoluuttisista päästöistä verrattuna vuoteen 2020. Ja sitten makse 10% me ollaan saatu niinku poistaa ilmakehästä niinku pysyvästi tämmöisillä hiilensidontahankkeilla. SBT ei puhu hiilen neutraloinnista. Ja luo niinku hyvin selkeät kriteeristöt sille, että mitä on hiilineutraalius, mitä on päästökompensaatio ja mitä on se pysyvä hiilen poisto ilmakehästä missäkin niinku aikaikkunassa. Ja sitten miten tämä kääntyy meidän bisnekseen, niin oikeastaan voisin kuvata sitä meidän mun kollega ja meidän ilmasto- ja ympäristöjohtaja Anna Heinon sanoin, kun me ollaan sitten niinku tietysti yritetty auttaa meidän bisnestä ymmärtämään, että mitä nämä niinku edes niinku eri päästövaikutusluokat tarkoittaa, mitä on skouppi 1, 2 ja 3. Ja nyt me ollaan siinä pisteessä, että Anna sanoi itse asiassa näin, että ihan mahtavaa, että hän ei johda enää Postin päästövähennystyötä, vaan meidän bisnes niin kuin liiketoimintaryhmien vetäjät johtaa. Et kun hän asettaa liiketoiminnalle kasvutavoitteet aina niin kuin per vuosi ja tekee sen mukaiset niin kuin vuosittaiset suunnittelut ja budjetoinnit ja kaiken muun, niin samalla he katsoo, että heillä on riittävä määrä toimenpiteitä vähentämään
niitä päästöjä, mitä me ollaan niin tarjottu, että tämän mukaan teidän päästöt nyt kasvaa, heillä on siihen sellainen työkalu, niin he tavallaan näkee sen automaattisesti, että onko heillä riittävä määrä toimia niin kuin vähentämään niitä päästöjä. Ja sitä kautta he niin kuin pystyy johtamaan bisnestä ja samalla niin kuin päästövähennyksiä. Ja toki me ollaan insentivoitu ne päästöt myöskin, että meillä niin kuin johdon palkitsemisohjelmassa on niin kuin absoluuttiset päästövähennystavoitteet ja muuta. Että sitä voidaan tukea monellakin tavalla, mutta se on tosi tärkeää, että se oikeasti saadaan sen niin kuin bisnespäättäjän sisään niin kuin mindsettiin ymmärrys siitä, että et kun me puhutaan, että jos mun bisnes tuottaa 50 000 tonnia, niin kuin CO2-eetä, niin mitä se oikeasti tarkoittaa? Ja jos mun pitäisi vähentää siitä nyt 5 vuoden sisällä 10 000 tonnia joka vuosi, mitä se tarkoittaa toimenpiteissä? Mitä se tarkoittaa investoinneissa? Mitä se tarkoittaa OPEX-kuluissa? Ja tässä mulla on menty eteenpäin. Ja tämä on vaatinut tosi paljon vaan sisäistä keskustelua ja sitten niin kuin työkalujen tuomista sille bisnespäättäjälle, että hei, että tässä on tämmöinen niin kuin sun bisnekselle tämmöinen ennustetyökalu, ja kun sä syötät sinne nämä toimenpiteet, niin se automaattisesti päivittää sitä outlookia, ja sä voit joka kuukausi käydä katsomassa, missä sä meet. Mitkä on ollut volyymit, mitkä on ollut ne päästöt, ja missä me mennään niin kuin niiden käyttöotettujen puhtaiden ratkaisujen kanssa. Tätä se niin kuin tarkoittaa niin kuin meille tämä. Voitko jatkaa? Aika kokonaisvaltaisen hyvä kuvaus. On. Ja kun kuuntelitte tätä, niin voitte vielä kerran ajatella, että niin siis 5 vuotta sitten niillä ei ollut tuosta juuri mitään kasassa. Ja tämä on nimenomaan nyt niin kuin arvostus postin työlle ja arvostus sille, että nämä tämän tyyppiset näin pitkälle menevät menetelmät ja välineet, niin ne on kuitenkin aika uusia asioita. Ja nyt kun niitä pystytään viemään halki meidän yrityskentän, niin sillä on tosi iso merkitys tähän. Ja sun alkuperäiseen kysymykseen, niin nehän sitten tekee näistä kahdesta asiasta ikään kuin samanmittaisia. Eli se tavallaan meidän arvojen mukainen ympäristön suojelutyö tavallaan niin muuttuu hyvin konkreettiseksi asiaksi, että siellä liiketoimintajohtaja katsoo, että jos lisään kilometrejä näin paljon, riittääkö nämä mun kvotat nyt tähän vai mitäs meidän pitäisikään tehdä. Ja se ei ole niin kuin, sen ei tarvitse niin kuin miettiä, että onkohan tämä tärkeä vai ei asia, vaan se on niin kuin itsestäänselvästi tärkeä, itsestäänselvästi normaalisti mitattava ja seurattava asia. Niin kuin raha bisneksessä on aina ollut ja tästä tulee vähän niin kuin samankaltainen asia. On kuitenkin tietenkin pakko muistaa myös se, että toimialathan on tässä hyvin erilaisia. Mm-hmm. Et ensimmäisenä tällainen ajattelu tuli sinne energiapuolelle ja siellä meillä on myös näitä niin kuin regulaatioympäristöstä, vaikkapa sitten EU-päästökauppa, joka suoraan toi hinnan. Jos tuotat energiaa tällaisella päästöillä, niin sitten maksat siitä tämän verran päästöoikeuksien hintana. Ja siellä se ikään kuin nousi ekana. Ja sitten kyllä meillä on edelleen toimialoja, joissa ihan näin pitkällä ei ole vielä, mitä taas sitten tässä posti kuvaa. Ja ne on sitten tulossa siellä seuraavana. Eli siinä mielessä tässä mennään sen siinä aaltoina ikään kuin tuolla liiketoiminnassa. Ja nimenomaan se, mistä tässä nyt puhutaan ja mitä hyvin tämä niin kuin postin esimerkki kuvaa, on tämä viimeaikainen muutos, jossa nimenomaan se niin kuin ilmastonmuutoksen haaste on tullut kaikkien tai uusien yritysten pöydälle sen niin kuin energiasektorin ja tavallaan teollisen sektorin niin kuin seuraavasti. Eli nyt me ollaan siinä tilanteessa, että logistiikkayhtiöille tämä on ihan normaalia arkipäivää, alkaa olla kohta ja tulossa palveluyrityksille hyvin laajastikin näin se niin kuin askel kerrallaan etenee siinä toimialojen kentässä. Ehkä siinä on sitten se toinen puoli vielä, että nythän myös sanotaan, että vitsit, tämä on tämän ilmastoasian kannalta niin helppoa, että ihan toinen kysymys on sitten, kun puhutaan luonnon monimuotoisuudesta ja biodiversiteettikysymyksistä, mikä onkin totta. Sitten samaan aikaan muistan, kuinka vaikeaa se oli silloin 20 vuotta sitten ilmastoasioissakin, niin samankaltainen tavallaan niin kuin ketju tässä on nyt lähdössä liikkeelle liittyen tähän niin kuin luonnon ja lajiston ja ekosysteemien monimuotoisuuteen, jota meidän pitäisi pystyä uudella tavalla suojelemaan ja turvaamaan ja vahvistamaan, ja siitäkin pitäisi tehdä vielä hyvää bisnestä yrityksille, niin se on ikään kuin se seuraava iso kokonaisuus, jota kohti ollaan menossa. Yes. Meillä vähitellen alkaa loppumaan aika tältä jaksolta valitettavasti, mutta meillä on vielä aika yhdelle ihan massiiviselle aiheelle, ja se on vienti ja globaalit markkinat. Viimeksi tänään ennen tätä jaksoa mä vähän muistutin itselleni, että mitä tässä Bidenin Inflation Reduction Actissa oikein tehtiinkään ja tapahtukaan, ja mitkä sen ison, kun sehän nyt ei loppujen lopuksi ole mikään Inflation Reduction Act, vaan se on iso ilmastopaketti Jenkkien sisämarkkinoille. Trump aloitti monta protektionistista suuntaa
USA:n talouspolitiikassa, jota Biden on vain jatkanut. Ja tämä näyttää nyt menevän siihen suuntaan, että maailmantalous blokkiutuu tiettyjen kysymysten ympäri, ei tietenkään kokonaan. Mutta kuitenkin on enemmän protektionistisia elementtejä. Niin paljon, että jopa Euroopassakin Macron oli kuulemma. Tässä nythän on Ranska, Saksa, monet muut maat on sanonut, että Euroopankin pitäisi tehdä omanlainen inflation reduction. Täälläkin EU pitäisi tukea sisämarkkinoita liittyen tähän vihreiseen siirtymään. Nyt jos meidät suljetaan jenkkien ulkopuolelle, mitä tämä tarkoittaa palveluviennille, jos markkinat, globaalit markkinat muuttuu näin radikaalisti? Se on ihan tosi keskeinen kysymys ja itse asiassa Yhdysvallathan tällä niin kuin Inflation Reduction Act aloitteellaan pelasi kyllä nyt ihan niin kuin uudenlaisen tilanteen sekä ilmastopolitiikkaan että kauppapolitiikkaan. Mm. Ensinnäkin on hyvä huomata, että ilmaston näkökulmasta se on varmaan ihan hyvä. Jep. Siis että näyttää siltä, että Yhdysvallat pystyy kiihdyttämään päästövähennystoimiaan näillä sen IRA-paketin osilla. Se on kova, eikö vaan? Se on aika kova. Joo. Se on siis niin kuin, ehkä me välillä nyt vähän unohdetaankin se, että ei siitä ole kauan kotista mieltä, että ne ei tule ikinä mukaan mihinkään. Sitten toinen puoli siinä on se, että tietenkin tällaista niin kuin Suomen kaltaista maata huolestuttaa aika paljon se, että tohon, jos Eurooppa lähtee rakentamaan jotain vastahyökkäystä ja vastaiskua, niin isot kansantaloudet, niin kuin vaikkapa Saksa ja Ranska on ne, jotka siihen pystyy vastaamaan. Mutta jos Suomella ja kun Suomella on niin kuin todella kiinnostavaa vientiin liittyvää kehitystyötä meneillään, niin Suomen kansantalouden varoilla ei pystytä tekemään ihan sitä samaa panostusta, vaikka kuinka haluttaisiin. Tämä tietenkin tekee niin kuin pienten maiden ja avointen kansantalouksien tilanteen haastavammaksi. Ja sen takia Suomessa niin kuin ihan aiheellisesti ollaan vähän silleen, että hetkinen, eikö meillä ollut tämmöinen idis, että nämä maailmankaupan pelisäännöt on ikään kuin kaikille vähän samankaltaiset. Ja että protektionistinen politiikka, sitä ei kannattaisi tehdä. Eli tässä on niin kuin kaksi puolta kauhean selvä. Tosiasia on, että se jenkkien paketti kohdistuu kuitenkin erityisesti tietyille alueille. Eli esimerkiksi niin kuin vetyinvestointien niin kuin verotuki alkuvaiheessa voi olla hyvin merkittävä. Ja se voi olla sen, että se sotkee markkinoita Euroopassakin. Mutta sitten samaan aikaan se nyt kaikki aloja koskee. Ja esimerkiksi suomalaisen palveluviennin osalta, niin mun ymmärrys on se, että IRA ei siihen niin kuin aivan ratkaisevasti tule ainakaan tässä nyt nykyisessä muodossaan vaikuttamaan. Eli meidän ratkaisuiden vientipotentiaalissa on kyllä muut asiat niin kuin olennaisempia. Esimerkiksi jos pohditaan digitaalisia ratkaisuja, niin enemmän kysymys on siitä, että missä asioissa suomalaiset yhtiöt pystyy rakentamaan jotain globaalia hallintaa ja globaalia kiinnostavuutta ja sitä kautta kilpailemaan näiden isojen maiden, superisojen, maailman suurimpien yhtiöiden kanssa kuluttajista ja ratkaisuiden tarjoamisesta. Mutta tässä nyt varmaan sitten semmoiset yhtiöt kuin vaikkapa Elisa ja Nokia Suomesta on keskeisesti ikään kuin tuottamassa niitä digitaalisia ratkaisuja, joilla on ihan hirveän suuri merkitys koko vihreän siirtymän toteutumiselle ja jotka samaan aikaan tosiaan sitten kilpailee todella kovilla kansainvälisillä markkinoilla. Sinulla on lisättävä, voin kysyä, mutta ole hyvä. No ei oikeastaan ole, toi menee niin kuin mun osaamisalueen ulkopuolelle, toi niin kuin globaali kauppapolitiikka. Ehkä niin kuin lyhyt kommentti, kun kuuntelen Tuulia ja opin itsekin nyt paljon hänen puheenvuorostaan, niin mä mietin taas sitä yritysnäkökulmaa ja sitä, että se mikä on niin kuin hienoa ollut vastuullisuustyössä ja kun mekin niin kuin sparraillaan asiakkaiden kanssa ja ollaan mukana erilaisissa yritysvastuuverkostoissa globaalisti, missä on sitten niin kuin jenkkifirmoja ja australialaisia firmoja mukana, niin jotenkin sellainen niin kuin on olemassa konsensus siitä, että jotta me päästään riittävän nopeasti, riittävän pitkälle ilmasto- ja luontokriisin torjunnassa, niin meidän pitää pystyä tekemään asioita yhdessä ja meidän pitää pystyä tarvittaessa madaltamaan niin kuin kilpailulainsäädännön muureja. Ja tämä on jotenkin ihana vastavoima, sellainen niin kuin korporaation vastavoima, joka tulee siitä, että korporaatioissa on ihmisiä, jotka haluaa muuttaa asioita. Ja vieläpä aika usein se niin kuin henkilöityy vaikka toimitusjohtajiin, jotka ääneen sanoo sen, että hei, tämä on ainoa oikea tapa tehdä asioita. Ja vaikka päättää avata jonkun patentin ja sitä kautta niin kuin tuoda sen kilpailijoille vain sen takia, että kestävä kehitys edistyisi. Niin mä ajattelen, että tämä on semmoinen, mikä tuo toivoa kaikessa tässä niin kuin poliittisessa myllerryksessä, mikä kaikki tiedetään, että on ollut niin kuin äärimmäisen isoa nyt tässä niin kuin ihan Euroopassakin viimeisen vuoden aikana tai parinkin vuoden aikana. Niin
Niin tämä on niinku semmoinen, mikä tuo mulle toivoa ja minkä takia itse yhä edelleen 8 vuoden jälkeen on postilla töissä ja minkä takia mä esimerkiksi kuuntelen meidän toimitusjohtajan Turkka Kuusiston puheenvuoroja, koska hän puhuu, hän on tämmöinen transformatiivinen toimitusjohtaja itsekin. Jännää. Tuntuu siltä, että me avattiin uusi maatapurkki tässä, mutta meidän pitää valitettavasti laittaa tämä purkkiin takaisin. Kiitos molemmille teille, että tulitte. Tämä oli tosi kivaa. Tosi, tosi miellyttävä jakso. Ja informatiivinen. Kiitos paljon kutsusta. Kiitos. Kiitos. Oli mukava olla. Kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Eiku hei, mitä teillä on tiedossa jatkossa? Tämä on semmoinen kenttä, joka on niin myllerryksessä, että kiva tietää, että mitä te nyt teette. Joo. No mä oon itse asiassa siirtymässä uusiin tehtäviin talon sisällä postilla. Uh-huh. 8 vuotta ollut vastuullisuusjohtajana ja nyt mä niin kuin edelleenkin menen tekemään bisneksestä vastuullisempaa, mutta nyt asiakasrajapintaa asiakkuusjohtajaksi tässä kevään kuluessa. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Eli ei liian kauas siitä omasta henkilökohtaisen elämän purposesta, mutta oppimaan vähän niin kuin kaupallista roolia ja tekemään sillä puolella toivottavasti niin kuin lisää hiilikädenjälkiratkaisuja meidän asiakkaille. Meillä on käynnissä nyt vielä viimeiset keskustelut vaaleihin liittyen. Sitä pohdintaa koko ajan tehdään, että mikä Suomen rooli tässä kokonaisuudessa on. Ja sitten kun tuossa hallitusohjelmaneuvottelut lähtee liikkeelle, niin toivottavasti meillä on sinne jotain annettavaa sekä palveluiden merkityksestä ilmastonmuutoksen ratkaisussa, että teollisuuden ja teollisten ratkaisuiden ja kuluttajien merkityksestä siinä. Mutta sitten me CLC:ssä meillä on jäseniä myös muualta kuin Suomesta, eli Ruotsista ja Tanskasta, ja tämän pohjoismaisuuden tai pohjoiseurooppalaisen äänen rakentaminen niin globaaliin ilmastokeskusteluun on se meidän päämissio. Siihen liittyen hiilen hintaan liittyvät kysymykset, myös hiilikädenjälkeen liittyvät kysymykset on semmoisia, joiden kanssa me tehdään töitä koko ajan, joita meidän jäsenyritykset myös pyytää meitä tekemään. Onnea matkaa molemmille. Kiitos. Kiitos. Kiitti katsojat ja kuuntelijat. Jos jakso herättää ajatuksia, muistakaa kommentoida. Mä tuun mielellään juttelemaan teidän kanssa sinne kommenttikenttään. Ja nähdään. Muistakaa tilata kanava ja kaikkea kivaa. Rakastakaa toisiinne. Moi moi.